Kerropa joku hyvä Archie-tarina. No siis, ootapa mietitään. Story time. Onko Musti kuullut sitä tarinaa? Nope. Let's go. Let's go. Okay, we caught now, boys. Niin. Tää on niinku long old story, koska kun se niinku on tota 2008 about, kun COD 4 oli uusi, se oli vasta tullut, ja kun kodin hinnat tiedetään, se oli 60 PClle. Oli Archy synttärit. Archy asui silloin Oulussa, ja siellä meillä oli sellainen skuadi aina. Oli niinku minä, se yksi Elppa, josta mä sanoin, se Eeli, ja sitten yksi Max. Me mentiin aina niinku, kun oli Archy synttäri, niin me mentiin niinku tonne Ouluun, ja sitten aina kun oli jonkun meidän kolme synttärit, Archy tuli Rovaniemelle. Mm-hmm. Niin. Oltiin Oulussa, Archy oli saanut synttärilahjaksi COD 4, ja se oli ehtinyt, kun kodithan on helppoja pelejä, niin Archy oli ehtinyt pelata sen päivässä läpi. Sitten minä olin niinku Archylle tietyistä jutuista, sellaisista paskajutuista, kun Archylla oli aina rahaa, niin mä olin Archylle 40 velkaa. Mä olin lainannut Archylle rahaa. Sitten Archy pelaa CS, ja Archy on aika sellainen vitun mad, kun pelas bublaa. Archy pelasi silloin pelkästään CS Assault bublaa, ja se oli vähän vitun mad, kun se sai sinkkuu suuhun. Sitten tota, kesken kun se pelasi, se oli aika mad, niin mie sillai katoin sitä COD 4:sta, ja mulla oli 20 kädessä, niin mulla tuli sellainen nopeasti sillai mieleen, että hei Heikki, että kun mä oon sulle sen 40 velkaa, niin käykö jos mä annan sulle tän 20 ja sä annat mulle tän COD 4:n, niin me ollaan sujut. Niin Archy oli, että joo, ja otti mulla sen 20 kädestä. Ja mä olin sillai hiljaa vaan, kun mies sillai tiesi koko ajan mitä mä olin sanonut, mutta Archy sillai ei tajunnut sitä heti. Niin mä sain velat maksettua 60 peli. Profits. Mitäs Archy sitten, kun se tajus? No mie kerroin Archylle 2012 siitä jutusta, ja oli, voi vittu.